Olen itse sairastunut alkoholiriippuvuuteen, mutta myöskin parantunut alkoholismista. Huolimatta korkeasta koulutuksesta, hyvästä asemasta työelämässä, alkoholisoiduin, jonka seurauksena menetin työpaikkani noin 8 vuotta sitten. Yksityiselämässä alkoholismi aiheutti perheen hajoamisen, taloudellisia ongelmia, asunnon menettämisen ja lopulta lähes ennenaikaisen kuoleman. Alkoholisoitumiseen ei puututtu työnantajan toimesta, enkä itse ymmärtänyt hakea itselleni apua. Esimiehelle on tärkeää, että hänellä on selkeä kuva, kuinka päihdeongelmaan suhtaudutaan työpaikalla, sekä käsitys, mitä hoitoonohjausprosessi tarkoittaa sekä työnantajan että työntekijän kannalta. Molemmille osapuolille on edullista, että edellä mainitut asiat on selvitettynä työnantajan päihdeohjelmassa. Säännöllisten kehityskeskustelujen yhteydessä on luontevaa ottaa esille myös päihteiden käyttö, sillä vapaa-ajalla tapahtuva runsas päihteiden käyttö vaikuttaa kuitenkin yleensä lähes aina työntekijän henkilökohtaisen työpanokseen ja myös työyhteisön ilmapiiriin. Työntekijälle on tärkeää tietää, että keskustelut ovat luottamuksellisia ja ne eivät millään tavalla saa kantautua muualle työyhteisöön. Oleellista on myös, että puheeksi otettavien asioiden merkitys hänen työsuhteensa jatkumiseen ja kuntoutumiseen kerrotaan hänelle selkeästi ja avoimesti. Työntekijälle on tärkeää ymmärtää, että hoitoonohjaus ei merkitse automaattisesti työsuhteen purkamista. Kuntoutushoito avaa mahdollisuuden parantua sairaudesta sekä säilyttää työpaikka ja asema kuntoutumisen aikana ja sen jälkeen. Yleensä kuntoutuminen tapahtuu työn ohessa avokuntoutuksena. Tämä on mahdollista varsinkin silloin, kun asiaan puututaan ajoissa. Puheeksiottotilanteessa avataan vuorovaikutteinen ja rakentava dialogi, jossa esimies voi kertoa huolensa työntekijästään. Puheeksiottamista ei tarvitse pelätä, sillä se johtaa yleensä aina ensijärkytyksen jälkeen helpottavaan olotilaan sekä esimiehelle että työntekijälle. Päihdesairaudesta kuntoutunut henkilö on myöhemmin työyhteisölle ja työnantajalleen arvokas, sillä hän oman normaalin työpanoksensa ohella voi toimia työyhteisössä tukihenkilönä ja olla mukana suunnittelemassa työpaikalle päihdeohjelmaa.